kaikesta, mitä mä oon tehnyt teille kaikkea pahaa ja hölmöä. Mut anna mulle anteeksi. Mulla on teitä ikävä. Mä en voi sanoilla kuvata sitä ikävää, mut sä kasvatit mut paremmin kuin mun oma äiti, joka vittu teki kaikkea paskaa mulle. Mä vieläkin nykypäivänä miettin niitä asioita, mitä sä oot kaikkea tehnyt mulle. Se, mitä sä kasvatit mut, vaikka mä joudun laitokseen, mä olin katkera pitkään siitä. Ehkä se oli mulle opetus, että aina ei voi mennä oman päin mukaan kaikissa asioissa. Mut se, että mä rakastan teitä, sua, iskää, veli, kaikki teitä. Te ootte ihania. Te ootte semmosia, että oikeesti tuotte mulle onnea, kun mä näen teitä. Mä olen iloinen, mä tunnen onnellisuutta elämässäni silloin. Mut no sitten kun mä lähdin teitä, viimeis kun mä lähdin, mut itku kurkkuu. Sitten mä oon silleen, mitä hittoa, ei tässä voi käydä näin. Nyt mä näen teitä pitkään aikaa. Te ootte mulle todella tärkeitä, rakkaita ja niin. Toivottavasti me nähtäisiin pitkästä aikaa mahdollisimman pian. Ja se hetki, koska teilläkin on jo ikää, silleen miettii. Mutta en mä ajattelin, että te kuolisitte, vaan sitä, että mä haluan vielä yhteisiä muistoja lisää. Te kasvatitte mut. Mä opin hölmöydet itse, mutta te opetitte mut tavat. No saanko käyttää niitä, se on eri asia. Ei tässä naurata sitä asialle. Mutta oikeesti, mä en ole sama ihminen enää nykyään mitä mä olin ennen. Mä kaduttaa todella paljon. Mä menin koskeen huumeisiin. Ne tuhos mun pään. Ne tuhos mun koko elämän. Kaikki meni vituus kun mä käytin huumeita. Ei jos ikinä pitäisi sekaantua siihen hommaan. Mut kun mä luulin, että mä oon kova jätkä, että mä vedän huumeita. No mitä kävi? Mä jäin koukkuun. No mitä siinä sit seurasi? No kiertä kaikkea, raha kiertä, päihde kiertä, kaikki. Mun elämä meni ihan vituille sen jälkeen. On vieläkin vitulla. Mä olen yrittänyt kaikkeni ja mä saisin asiat lopullisesti kuntoon. Mut mä olen miettinyt jopa elämäni päättämisestä. Anteeksi äiti ja iskä kaikesta, mitä paskaa mä oon teet tehnyt. Anteeksi.